Hyvää päivää ja tervetuloa tämänkertaisen videon pariin. Joo, minä en ole vieläkään saanut aikaiseksi sitä penkkiä tuohon laittaa, vaikka se olisi nyt nostettavissa tuolta, mutta jotenkin minä tykkään vaan, kun keittiössä on niin paljon tilaa, että täällä ei ole mitään ramuja lattialla ja kaikki turhat penkitkin joutaa pois poikkeen, että mieluummin istun täällä jääkaapin päällä kuin mikäkin tota tikka. Tosiaan äsken oli taas reviirien taistelu ylvään miukun kanssa. Ja tällä kertaa tämä rouva voitti tämän taistelun. Ja tosiaan siinä oli sellainen tilanne, että se, mistä mä oon puhunut teille, että toinen niin kun alistuu ja perääntyy, niin tällä kertaa tämä käskytti tietyllä tavalla, tietyllä katseella. Ja tää toinen kissa, niin mä en tiedä mitä siinä oikein tapahtui, se hävisi tonne jonnekin. Mutta se lähti perääntymään, se käänti selkäsen ja se lähti niinku hiljaa perääntymään pois. Että kerrankin näin päin. Joo. Se on jännä, miten nuo kissatkin, niin aina pitää jostain rautalangasta jotain pitää olla vääntämässä. Miksei voi vaan olla rennosti ja olla kavereita ja tehdä samoja asioita yhdessä ja näin. Aina pitää jostain vääntää. Et se on kummallista. Niin, en joku ymmärrä, miksi pitää aina olla vääntöpiellä. Kerropa se minulle. Mikä siinä hommassa on? Mikä siinä hommassa on? Aina pitää rautalangasta vääntää. Ehkä se on kissolla se ominaisuus sitten, että kun on yksi eläjä kissa ollut aina, niin sitten se tietää ne hommat. Siellä olisi muuten miukulle ollut yksi päivä iso hiiri, kuule semmonen kunnon metsähiiri. Olisiko minun pitänyt se tuua sinulle syötäväksi? Minä olen kerran kissalle hiiren tuonut ja se söi sen kyllä, kun sen tuoreeltaan toi. Ehkä se on miukun tehtävä saalistaa ne ainakin tieltä päin pois, ettei pyöri nurkissa. Joo. Minä en yhtään tiedä, minulla ei ole paljon edes aikaa kuvata. Minun pitää ihan justiinsa lähteä tekemään kaikkia asioita. Mulla on hirveä kiire päällä. Mutta sen minä olen tässä todennut nyt näiden asioiden ja tavaroiden ja muiden kanssa, että muistakaa se, että jokaisella asialla on oma paikkansa ja aikansa. Siinä voi mennä vaikka 10 vuotta, että sinä siirrät jonkun kiveen vaikka jonnekin paikasta A paikkaan B, mutta kyllä se joskus sieltä vielä häviää tai tapahtuu niin kuin sinä tahot. Että älä ota pulttia siitä. Se on nimittäin, kun jumaliste, kun on niin paljon kaikkea hommaa, kaikkea pitäisi tehdä ja se on niin kuin tämä on tämä omakotitalo asumisen niin kuin, minun mielestä hyvät puolet. Et onhan tämä niinku mukavaa touhuta ja tehdä, enkä minä osaisi ilman olla, jos minä en tekisi mitään. Minä en niinku henkilökohtaisesti minä en ymmärrä, tai tietyllä tavalla minä ymmärrän, mutta tietyllä tavalla minä en ymmärrä sellaisia ihmisiä, jotka kerrostalossa asuvat ja ovat tekevät ne mitään. Miten heillä psyyke kestää? Niillä on aika vahva meininki. Semmosta minä en niinku käsitä, että miten se on mahdollista. Miten heillä niinku psyyke kestää? Sitä mä en ihan ymmärrä. Siinä on pakko olla vahva luonne takana. Minulla ei nimittäin, minä en pystyisi olemaan. Tietysti vähän riippuu, mutta niin kuin harrastukset määrittelee niin paljon meikäläisen hommia, että ei tulisi mitään. Et jos ajatellaan, että on työtön kerrostalossa asuva henkilö, joka ei harrasta mitään, on vaan tietokoneella ja internetissä tänä päivänä, näinä päivinä. Niin mitenkä ihmeessä semmoinen täytyy hattua nostaa hälle? Mitenkä se niin kuin jaksaa? Mutta nämä hommat, niin se on vaan hyväksyttävää, että ihminen on niin pieni eläin ja otus, että se ei niin kuin yksin omaa reviiriään voi täysin pitää kunnossa. Vaan se on asiat tapahtuu omana aikanaan. Ja se on tosi asia, mikä on hyväksyttävä.
sitä mä yrittänyt itselle uskotella tässä jo pitkän aikaa, että mä en pysty tekemään näitä hommia yhden kesän aikana ulkotöitä, vaan se on monen vuoden projekti. Se on niin paljon on töitä kuitenkin, että... Mutta sehän vain mieltä virkistää, kun saa touhuta tuolla ulkosalla. Siivosin tuossa yksi päivä yhä varastonkin tuossa ja oli tota romua ja roskaa ja serriä ja muuta. Mutta hyvä tuli mummon jalasta. Siellä on nyt hyllyt ja palot ja lepakoita. Eikä ihan hyvä. Lukko pitäisi laittaa vielä paikalleen, mutta muuten se alkaisi olla kondiksessa. Niin, siitähän mun piti sanoakin tässä videossa, että mitä sä ootte mieltä, jos mie lähtisin käymään tuossa syksymällä, kunhan syksy koittaa ja ruska-aika alkaa, niin tuolla pohjoisen reissulla, eli pohjoisen matkalla uudestaan tänä vuonna. Eli idea nyt olisi ehkä jonkinlainen tämmönen pieni reissu tehdä jonnekin päin Suomeen, mahdollisesti Pohjois-Suomeen, niin kuin perinteisesti oon tehnyt, ja ehkä Raajärvelle sillä, että mie haluaisin päästä niin kuin leirille saunomaan, telttailemaan, nauttimaan, kalastelemaan ja urpeksaamaan siinä sivussa. Eli niin kuin viettämään tämmöistä laatuaikaa. Ja mulla on tämmönen idea ollut tässä jo ihan niin kuin reissun viimeisenä päivänä, niin mietin, että minä kyllä tuun tänä vuonna vielä takaisin. Koska semmonen tietynlainen kaipuu jäi, että en mä tiedä. Kiva on niin kuin, tää on niin hienoa, kun monihan varmaan tietää tämän tunteen kyllä, mutta jos et tiedä, niin silloin hankalaista on niin kuin kertoa, kun sitä ei itse ymmärrä. Mutta niin kuin jos tiedät, niin tiedät kyllä, mistä puhun. Että jos olet vaikka ollut jossain metsässä puoli vuotta tai kuukautta tai viikkoa tai ihan mitä tahansa, ja sitten kun sä tulet sivistyksen pariin, niin onhan se niin, kuin niin ylellistä. Kaikki tämmöiset niin kuin normaaliasiat, niin ne on niin kuin niin ylellisiä ja hienoja, että ei mitään rajaa. Ja se jos mikä on hienoa, että niin kuin siinä aina oppii niin kuin arvostamaan näitä tavallisia asioita. Ja se on todellista, se on niin todellista, kun sä oikeasti ymmärrät sen, että sulla on niin kuin katto ja seinät ja sulla ei tuuli käy korvaan, kun sä juttelet kameralle, tai sulla on kahvi ja kahvikuppi kädessä, sulla on penkki, missä istuu. Eli ihan tällaisia tavallisia juttuja. Mutta sitten kun käy tuolla tosiaan tuolla metikössä olemassa tai ihan missä tahansa eräjormailemassa tai retkeilemässä, niin sitä niinku havahtuu siihen hommaan sitten, että kuinka hienoa se onkin tota. Olkoon sitten tosiaan kerrostalo yksi tai iso maakotitalo, ihan sama. Mutta tilanne on kuitenkin niin ihan sama näissä, kunhan jonkinlainen olosuhden muutos on, niin siinä niinku huomaa itse, että kyllä se niinku muutokset on kovia ja oppii arvostamaan. Ainakin vähän aikaa taas, koska sitä niin kuin havahtuu siihen hommaan, että kuinka hienoa se on, että siellä pääset sohvalla makkaamaan tai siellä voit olla tietokoneella tai sulla on sähköä tai tämmöisiä ihan niin kuin perusjuttuja, niin ne helposti ne unohtuu tuolla metassa kyllä, ei niitä kaipaa. En minä vaikka harrastuksien puolesta, niin en tietokoneita harrastele niinkään, mutta tietokoneella olen aika paljon joudun olemaan, niin en mie kaipaa niin kuin niitä tuolla retkeilypiirissä. Mutta tämmönen idea meikäläisellä on, että mie kävisin jossain vaiheessa syksyä vielä jossain retkeilemässä, tekisin tämmösen reissun. Minun kiinnostaisi lähteä tuonne Ilomantsin puolellekin, se ei olisi kaukana edes, se on täällä maakunnassa tosiaan rajalla, itärajalla päin. Eli siellä on hyviä laavutelttapaikkoja, jokia, puroja, puronvarsia, kalastuspaikkoja. Siellä on tosi hyvät, niin kuin, se on niin kuin, eikö se ole luonnonsuojelualuetta tietyllä tavalla. Siellähän on se Petkeljärven kansallispuistokin. Et nämä olisi niin kuin kiinnostavia kohteita kyllä käydä kahtomassa, mutta minä en tiedä sitten. Minä jotenkin minä kapuan tuonne pohjoiseen enemmän kuin tänne Itä-Suomeen. Tai varsinkaan Etelä-Suomeen, että vähän aika. Olisi kiva tehdä joku ruskaretki vielä jossain vaiheessa syksyä. En toki nyt luppaa vielä mitään, mutta ajatus on tämmönen, että joo, tosiaan, ja tähän muuta,
yksi semmoinen kohde tässä, kun nyt on noita kaivoksia kiertänyt ja on tämmöinen luvattu kaivoksien urpeksaaja ympäri maan, niin idea on ollut, että minä kävisin tuolla Talvivaaran kaivoksella. Se, että sitähän ei ole hylätty vielä ja siellähän asiat on mennyt aika huonosti ja näin. Et just sillä, koska se on niinku Suomen kuuluisin kaivos. Maailman, tai Suomen ainakin Suomessa kun ollaan, mutta on se varmaan maailmallakin aika paljon puhuttu ja nähty ja kuultu ja muuta, niin, se olisi mielenkiintoinen käydä kahtomassa. Ihan vaan siis mielenkiinnosta, että se ei sitä varmaan mihinkään sieltä ei pääse, eikä muuta oikeastaan pysty paljon mitään videota ottamaan sieltä, mutta kuitenkin itse saisi sen elämyksen niin kuin tallennettua, että oot käynyt siellä, koska se on niin paljon niin kuin puhuttu paikka, että se on niin kuin kaivoksien sydän, toisin sanoen Suomessa. Siihen en ota mitään kantaa, että onko kaivokset hyvä vai huono asia. Minä en niistä ole niihin perehtynyt ollenkaan tähän hommaan, mutta että urpeksauskohteena ne on erittäin hyviä, vaarallisia ja mielenkiintoisia paikkoja. En toki suosittele kenellekään, että sillä minä itse meinaan näitä urpex-videoita tehdä, että kenenkään muun ei tarvitsisi tehdä, vaan ne vois vaan katsoa videolta, kun meikäläinen kiipeilee ja menee ja tulee. Niin muiden ei tarvitse kiivetä. Minä niin kuin uhraan tavallaan itseni tälle harrastukselle. Sehän tässä on se idea. Ja näin. Yksi video oli muuten 113 000 näyttökertaa urpeksausvideossa. Se on aika jäädä, se on 2016 vuonna kuvattu ja minä en tiedä miten siihen on niin paljon tullut. Mutta siinä on semmoinen juttu, että sitä ei vaan löydy YouTubesta, vaikka se on julkisena siellä, mutta sitä ei löydä. YouTube on tehnyt jonkun källin meikäläiselle, että minä liikkaa katsojia, niin se on niinku häidentänyt sen tuonne takavasemmalle, että en tiedä. No, tämmösiä ajatuksia tällä kertaa. Tulipahan nyt tämmönen pieni video kuvattua tässä ja palataan ensi videossa asiaan. Nyt mie lähden valmistautumaan, mie pitää lähteä liikkeelle ja varmaan ottaa sadevaatteetkin mukaan, kun saattaa vettä tulla, joten ei muuta kuin ensi videoon.